Että tämä olisi sellainen niin kuin julkishyödyke, viranomaisen tarjoama vaihtoehto, ihan samalla tavalla kuin setelit on niin kuin käteisraha on tällä hetkellä. Tässä kohtaa täytyy tietysti myös huomauttaa, että ihan niin kuin sille 50 seteli käteisellekään, niin sille digitaaliselle eurolle ei makseta korkoa. Että pankki sentään maksaa korkoa sille rahalle, joka on siellä pankkitilillä. Ajatuksena on se, että kun saadaan sitä kilpailua siinä lisää, niin kustannustaso laskee. Jos mä haluan nostaa yksityisyyden suojaa, niin silloinhan mä siirryn Visasta digieuroon, eikö niin? Lopuksi artisti maksaa lopulta kyllä. Näin se menee. Tervetuloa verkkouutisten tämänkertaiseen keskusteluun, ja tänään puhutaan digirahasta. Se tulee, olet valmis tai et. Ja täällä vieraana Arno Ahosniemi, Finanssiala ry:n toimitusjohtaja. Hyvää päivää. Päivää. Ja vieressä Aleksi Grym Suomen Pankista maksujärjestelmäosaston toimistopäällikkö. Päivää. Päivää ja tervetuloa. Lähdetäänkö ihan aluksi liikenteeseen käsitteistä? Ja voisin kysyä Aleksi sulta, että mitä tämä digiraha on? No digitaalisen euron tapauksessa digiraha ei kuvaa kovin hyvin, mistä on kyse. Mä ajattelen, että siinä on kaksi osaa oikeastaan. Että siinä on tilejä, se on maksutilejä, eli kansalaisille tarjotaan tämmöinen hyvin yksinkertainen maksutili. Ja sitten toinen osa siitä on tapa maksaa, tämmöinen maksutapa, että kaupat voi ottaa vastaan niitä maksuja, joita tältä tililtä sitten voidaan tehdä. Joo. Mä voisin tähän, se miksi mä kysyn tätä nyt, on se, että mä näytän tässä vaiheessa teille ja yleisölle Euroopan keskuspankin selityksen siitä, mitä on digiraha. Mä paan sen pyörimään tästä, niin me voidaan katsoa se tässä ja samalla yleisönäkemistä on kysymys. Imagine a digital single payment solution that could be used for any kind of payment throughout the euro area. Guess what? It could become a reality. A digital euro. Easy, safe, fast, reliable. Digital money from the European Central Bank at your fingertips whenever you need it. But how would it work? Say you've gone for a meal with a friend and you want to split the bill. Simple. Open the digital euro wallet on your smartphone, check your balance, enter the amount to pay your friend, confirm your transfer. Your friend will receive the money instantly, free of charge. It doesn't matter which country you're in or who your payment provider is. Payments are still made instantly, even offline. It's also easy to use the digital euro at your favorite local shops. Unlock your device, place it on the terminal, authenticate, make the payment online or offline. If you want, you can also use a physical card. What about e-commerce? The digital euro is also available when you're buying something online. Be it digital or physical, a euro will always be a euro and have the same value irrespective of format. Let's embrace the digital era with the digital euro. Okei, se oli tollainen. Ja kun mä katson tuon, niin mä rupesin miettimään, että miten toi eroaa nykytilanteesta. Mä esimerkiksi olen tällä puhelimella itse maksanut ostokseni varmaan viimeiset, en tiedä, 4-5 vuotta. Mä en ole käyttänyt ollenkaan edes korttia, en käteistään mitään. Eli miten tämä muuttaa nykytilannetta Suomessa, jos se tulee? No toi on siinä mielessä kyllä ihan havainnollinen esimerkki, kun katsoin noita tuossa, niin tollehan kuluttajat toimii Suomessakin niin Tällä hetkellä. Siinä on vaan se, että ne toimii eri pankkeja ja muiden maksuvälittäjien alustoilla. Meillä on MobilePayta ja monta muuta vastaavaa. Meillä on pankit tarjoaa, tai siinä on lähinnä amerikkalaisten Visa ja Mastercardin tarjoamia kortteja, joiden päälle tehdään näitä maksutapahtumia sitten kännykällä ja näin poispäin. Niin suomalaiselle kuluttaja, iso kysymys tässä digitaalisessa eurossa juuri on, että mitä lisäarvoa sitten suomalainen kuluttaja saa. Semmoisissa maissa Euroopassa, tyypillisesti Saksahan on yksi konservatiivisimmista siinä, että miten paljon käteistä käytetään, niin semmoisissa maissa, missä on paljon käteistä vielä käytössä, niin siellähän tämä tuo lisäarvoa kyllä kuluttajille. Ei tarvitse pelata sen käteisrahan kanssa enää niin paljon. Niin. Miten tämä, Aleksi, siis vielä ihan tämä, eli kun jos tämmöinen EKP:n ajama digiraha tulisi, niin muuttaako se jotain siellä, kun sä sanoit Arno äsken, että se on nykyisin Mastercardin ja Visan päälle rakennettu, niin muuttuisiko se jotenkin sitten siinä tilanteessa? No se on oikeastaan just se markkina, johon tämä digieuro toisi lisää kilpailua. Et se on se ajatus, että
Tällä hetkellä niin kuin se tarina oikeastaan lähtee siitä, että me käytetään käteistä vähemmän ja vähemmän. Ja tosiaan niin kuin Saksassa sitä käytetään vielä hyvin paljon, mutta Suomessa en mäkään käytä käteistä päivittäin juuri ollenkaan tai käytännössä ollenkaan. Niin silloin se maksaminen, sanotaan kaupan kassoilla vähittäismaksaminen on siirtynyt enemmän ihan hyvin toimiviin, mainiosti toimiviin sähköisiin välineisiin. Ongelma on vaan siinä, että ne välineet on, ne ei ole eurooppalaisia, että ne on amerikkalaisten suuryhtiöiden tarjoamia palveluita. Ja siinä ei ole sinänsä niin kuin mitään vikaa, ne toimii oikein hyvin, mutta sinne markkinalle olisi hyvä saada eurooppalainen vaihtoehto ja sitten toisaalta myös vähän lisää kilpailua. Aivan. Miksei sitä sitten synny ihan markkinaehtoisesti? Miksei tule yksityisiä toimijoita Euroopasta, jotka tarjoaa tätä? Tämä on erittäin hyvä kysymys ja noin Aleksin toteamat pointit, että eurooppalainen vaihtoehto, kilpailu on erittäin kannatettavia asioita, mutta sitten siinä tullaan just siihen, että Facebook esimerkiksi tämän oman valuuttansa kanssa niin oli markkinoilla joitain vuosia sitten, ei ollut muutamia muitakin esimerkkejä. Ei niitä ole kaupallisesti kuitenkaan lähdetty sitten Euroopassakaan tekemään. Että kyllä siinä on, kysymys on siitä, että kun tämmöisen eurooppalaisen maksamisinfran teet, niin se aiheuttaa isoja kustannuksia, ihan miljardien kustannuksia. Ja yhtä lailla, niin vaikka digitaalinen euro tulee, tai kun se tulee, niin yhtä lailla, niin siinä on sama juttu, että kyllä siitäkin aiheutuu kustannukset. Se tuo kilpailua, mutta ei se ole välttämättä niin automaattisesti ihan tolkuttoman paljon edullisempi kuin sitten nämä amerikkalaisten tarjoamat mallit, jotka on kuitenkin globaaleja yhtiöitä, jotka saa valtavan skaalaedun ja pystyy sitten tekemään hyvin edullisesti näitä järjestelmiä. Tai edullisemmin näitä järjestelmiä. Eli onko nyt niin, että tätä digieuroa, joka Eurooppaan on tulossa, niin sen taustalla on Euroopan keskuspankki, Euroopan komissio, eli loppujen lopuksi valtiot, niinkö? Julkiset toimijat, joo. Että tämä olisi semmoinen niin kuin julkishyödyke viranomaisen tarjoama vaihtoehto. Ihan samalla tavalla kuin setelit on niin kuin käteisraha on tällä hetkellä. Et ihmiset kokee sen, että raha on sen tyyppinen, että se on parempi, että sen tarjoaa joku julkinen taho. Oikeastaanhan kyse on niin kuin tämmöisestä yhteistyöstä, että pankit ja keskuspankit yhteistyössä tällä hetkellä tarjoaa pankkipalvelut, maksamisen palvelut, mutta siinä on tosi tärkeää, että siinä on mukana sitten joku tämmöinen, se ei ole valtio suoraan, mutta että sanotaan julkinen toimija kuitenkin. Niin se tässä on ehkä syytä tehdä selväksi, että kun käteinen raha, seteliraha, kolikot on keskuspankin liikkeelle laskemaan, niin yhtä lailla tämä digitaalinen euro on käteistä, mutta se on vain digitaalisessa muodossa. Eli se eroaa nykyisestä näistä, kun Suomessa maksetaan, jos maksat sillä sun puhelimella, niin se eroaa siitä sillä tavalla, että silloin se raha on sun pankkitilillä. Eli se on sen liikepankin, sun oman pankin taseessa, mutta tässä se käteinen raha olisikin käteisenä ja siihen digitaalisessa muodossa, eli keskuspankin taseessa. Voi olla tavalliselle talleelle vähän vaikea selittää tämä, miten se menee, mutta nämä meidän nykyiset maksujärjestelmät on pankkien ja rahaa, tai pankkeissa olevaa rahaa, ja tämä uusi digitaalinen euro olisi sitten keskuspankin rahaa, ja se olisi niin kuin käteistä. Yksi tapa ehkä vielä kuvata tätä samaa asiaa on se, että jos kansalainen haluaa, että ei enää ole pankin asiakas, että jos mulla on tällä hetkellä pankkitili ja mä haluan niin kuin lopettaa sen asiakassuhteen sen pankin kanssa, mulla on tyhjentää mun tilin ja siirtää rahat jonnekin muualle, niin tällä hetkellä ainut vaihtoehto on se, että mä nostan ne setelien muodossa ulos, mä nostan ne käteisessä muodossa ulos ja vien ne sitten jonnekin muualle, ehkä toiseen pankkiin tai sitten mä säilytän ne käteisessä muodossa. Nyt tämä digieuro tarjoaa sen vaihtoehdon, että kun mä lopetan sen asiakkuuden siellä pankissa, mikä siis on hyvin epätodennäköistä, hyvin harvinaista, että joku lopettaa kokonaan asiakkuuden, mutta että se mahdollisuus pitää silti olla olemassa, niin mä voin ottaa ne digitaalisessa muodossa ne rahat ulos sieltä pankista ja jatkaa niiden käyttämistä maksamisessa. Ja tässä kohtaa täytyy tietysti myös huomauttaa, että ihan niin kuin sille 50 seteli käteisellekään, niin sille digitaaliselle eurollekaan ei makseta korkoa, että pankki sentään maksaa korkoa sille rahalle, joka on siellä pankkitilillä, mutta tälle käteisrahalle ei tietenkään korkoa myöskään makseta. Niin, eli jos mä nyt tässä uudessa tilanteessa ottaisin rahat ulos, vaikka leikitään, että mä olisin vaikka Nordean asiakas, Nordeasta rahat pois, niin ne menisi sinne Euroopan keskuspankin jonnekin tilille. Mulla olisi siellä tili tavallaan. Ja mä voisin jatkaa rahan käyttämistä ihan normaalisti niin kuin tähänkin saakka. Mutta mitä tehdään sitten näillä liikepankeilla? Miksei asiakkaat vaan siirtyisi sinne ja sillä sipuli? Se on se normaali tilanne, mikä tällä hetkellä on, että ihmiset käyttää pankkeja ja se on aivan hyvä tilanne. Siinä ei ole mitään vikaa.
mutta asiakkaalla pitää olla se mahdollisuus, että ei heidän ole pakko olla jonkun pankin asiakkaita, että heillä pitää olla se mahdollisuus olemassa, että sen asiakkuuden voi myöskin lopettaa. Ja tietysti digieurotilille voi nostaa ikään kuin käteistä vain osittain, että se, että sulkisi koko tilin on tietysti, niin kuin mä sanoin, harvinaista, mutta se on vaihtoehto sille, että nostaa käteisessä niin kuin automaattista käteistä ulos, niin mä voin nostaa ne digieurokortille tai digieurotilille sitten ne rahat myöskin. Niin, niin. Eli onko tässä nyt pankeilla sitten se uhka, että kun tulee tämmöinen julkinen toimija sinne taustalle, niin se on, voisiko tätä kuvata samalla tavalla kuin, että siellä on nyt operoi verorahoilla ikään kuin kilpailee näiden kaupallisten kilpailijoiden kanssa? Ne pankki. Ei ehkä ihan verorahoilla, mutta julkinen toimija kuitenkin. Siinähän sinänsä mitä uutta, että meillähän on luotettava keskuspankki Euroopassa ja niin kuin Yhdysvalloissa, joka luo meille vakaan järjestelmän ja luo sen käteisen, mutta se iso ero piilee siinä. Ja se, mitä meidän pankkien toimiala on tässä yrittänyt tuoda myös esiin, että kun se kansalaisella on mahdollisuus ottaa tämmöinen digitaaliselle käteiselle sieltä omalta tililtään, niin se tarkoittaa sitä, että jos jokainen Euroopan unionin kansalainen, vaikka 400 miljoonaa ihmistä, ottaisi se 3000, vaikka 3000 euroa, joka on siis semmoinen laskelmallinen luku, joka tulee siitä, että sen verran meillä on kierrossa seteleitä ja kolikoita suunnilleen euroalueella, euroseteleitä ja kolikoita. Jos ottaa sen kaikki 3000 euroa ulos, niin siitä tulee satoja miljardeja, ja se on pois liikepankkien taseesta. Ja se tarkoittaa suomeksi sitä, että silloin pankkien varahankinta tulee kalliimmaksi, ja sitten myöskin, eli kun pankit hankkii rahoitusta sillä, että yritykset ja kuluttajat tallettaa rahaa niiden tilille, jota pankkista lainaa myöskin eteenpäin, niin pankki pitäisi silloin hankkia se iso osa näistä talletuksista jostain muualta, ja se nostaa sitten varahankinnan kustannuksia, ja myös todennäköisesti nostaa sitten myös kustannuksia tähän antolainotukseen. Tämä on se iso ongelma, tai duubio, ja semmoinen asia, mitä kannattaa keskuspankinkin selvittää, ennen kuin lopullisesti lanseerataan digitaalista euroa. Ja eli onko tämä sama asia kuin talletuspako? Se on siinä mielessä sama asia, tai voi olla, että jos tulee, kun kaikki tämä pankkijärjestelmän maksaminen perustuu luottamukseen, että kansalaiset uskoo ja luottaa siihen, että järjestelmä pysyy kunnossa, ja meillä on talletussuoja 100 000 euroon asti, mutta jos jostain syystä tulee tämmöinen huhu, että ne rahat ei jostakin syystä olisikaan suojassa, niin yhtäkkiä kaikilla euroalueen kansalaisilla olisi tämmöinen lompakko, mihin ne voi vetää sen 3 000, ja jos nämä kaikki yhtä aikaa tekee sen, niin silloin se aiheuttaa pankkien maksuvalmiudelle ongelmia, että sitä käteistä niin näin paljon pitäisi yhtä aikaa vetää pois. Nämä on just semmoisia asioita, mutta nämä on poikkeustilanteita, mutta tämä rahoitusjärjestelmä on niin tärkeä, ja se luottamus rahoitusmarkkinoilla on niin tärkeä, että joka tilanteessa pidettävä kiinni siitä, että tämmöisiä asioita ei niin kuin pääse syntymään. Ja sitten on tietysti myös nämä kustannukset, mikä sen järjestelmän rakentamisesta aiheutuu. EKP kattaa siitä osan ja pankit tietysti oman osansa, mutta nämä yksityiskohdat siitä, että miten nämä kustannukset jaetaan, niin ne on tietenkin vielä auki. Niin. Mikä se on sitten, kun tämmöinen järjestelmä tulee, niin mikä on asiakkaan kannustin ylipäänsä pitää pankkitiliä? Miksei kaikki vaan siirtyisi sinne keskuspankin omalle keskuspankkitililleen? No, pankit tarjoaa aika iso valikoima erilaisia palveluita, erilaisia lainoja, erilaisia tilejä, erilaisia maksamisen tuotteita, ja tarkoitus ei ole missään nimessä lähteä kilpailemaan niistä palveluista, ja asiakkaat ovat varmaan oikein tyytyväisiä niihin kaikkiin palveluihin, mitä pankit tarjoaa. Tarkoitus ei oikeastaan kilpailla pankkien kanssa ollenkaan, vaan enemmänkin nimenomaan siihen vähittäismaksamiseen. Eli vähittäismaksaminen tarkoittaa niin kuin kaupan kassalla maksaminen, verkkokaupassa ja henkilöltä henkilölle maksaminen, tämmöiset ihan päivittäiset pienemmät maksut. Niin se on se markkina, jossa kilpailua ei tällä hetkellä ole tarpeeksi. Ja se tarkoittaa sitä, että ne kustannukset on silloin, no, näkymättömiä kustannuksia, on välillisiä kustannuksia, mitä kuluttajille syntyy, niitä ei ehkä niin päivittäin tule ajatelleeksi, mutta me tiedetään, että sieltä puuttuu kilpailu, että se on aika keskittynyt se markkina. Niin tuomalla sinne lisää kilpailua, niin toivon mukaan saadaan kansalaisille se maksaminen sitten edullisemmaksi, ja se näkyy sitten ihan kaupan kassallakin ihan hinnoittelussa. Mulle tulee vaan tästä tämmöinen markkinatalouden logiikka mieleen, että eikö, koska sinne ei synny ikään kuin omaehtoisesti nyt kilpailua, niin tarkoittaako se silloin sitä, että se markkina on tietyllä tavalla tehokas? Se on niin tehokas kuin se voi olla. Ja sitten jos sinne tuodaan tämmöinen julkinen toimija, niin okei, hintoja saadaan ehkä painettua jollain tavalla alas, mutta käytännössä se maksetaan jotakin muuta kautta sitten, esimerkiksi veroissa, tai jotenkin se maksetaan kuitenkin. Joo, no veroja siihen ei kyllä tule, mutta se on siinä mielessä ihan hyvä argumentti toi, että
Että kyllähän jos se olisi tolkuttoman hyvä bisnes, niin siellä olisi kilpailua aivan älyttömästi. Ja semmoisia toimijoita myös, jotka tekisivät tappioita siinä alkuvaiheessa saadaksesta markkinaosuutta. Vähän niin kuin me katsotaan alustatalouden firmoja tai muita, jotka toimii täällä. Mutta yhtä kaikki, niin se kilpailun lisääminen on toki tässä hyvä asia, mutta se on just hyvä kysymys, että kuinka paljon ne kulut tosiasiassa laskee. Kyllä se on selvää, että jos puhuu vaikka kaupan alan ihmisten kanssa, niin totta kai selvää, että kun sä maksat Mastercardilla tai Visalla kaupassa, niin tämä korttiyhtiö ottaa jonkun siivun siitä. Ja mitä pienemmäksi siivu saadaan, niin totta kai se pitäisi myöskin mennä sitten kuluttajahintoihin, ja se on tietysti edullista. Mutta se kysymys on se, että kuinka paljon tämä digitaalinen euro sitten lopulta niitä kustannuksia laskee, koska siitäkin järjestelmästä tulee kustannuksiin, niin myöskin se on auki. Tämä korttimaksaminen on siis hyvä esimerkki markkinasta, jossa kilpailu ei toimi. Että kaikki markkinat ei automaattisesti johda kilpailulliseen tilanteeseen, missä kuluttaja hyötyy, vaan tämä on semmoinen markkina, jossa markkinat keskittyy hyvin paljon. Siellä on kaksi isoa toimijaa, se on duopoli, jotka tekee hyvin, niin kuin taloustieteilijä sanoisi, tekee ylisuuria voittoja. Me tiedetään, ne summat on ihan tiedossa, että Euroopasta maksetaan miljardeja euroja joka vuosi Atlantin yli näille yhtiöille. Eli siellä kilpailu nimenomaan ei toimi. Ja nyt se on mennyt jo siihen pisteeseen, että ne yritykset on jo niin suuria, se markkina on jo niin keskittynyt, että siinä on hyvin vaikea enää yksityisen toimijan tulla uudella maksujärjestelmällä mukaan. Yrityksiä on ollut, ja poliitikot Euroopassa on niin kuin pitkään toivonut sitä, mutta semmoista ei ole tapahtunut, että se markkina on niin kuin pitkään aikaa nyt niin kuin mennyt koko ajan enemmän keskitetyksi markkinaksi. Joten saattaa olla, että ainut vaihtoehto on enää se, että julkinen toimija tulee tavallaan rikkomaan sen duopolin. Niin ja siinä mielessä se on mikään erikoinen ajatus, että jos keskuspankki laskee liikkeelle käteistäkin, jos keskuspankki laskee liikkeelle myös digitaalista käteistä, niin se on mikään avaruudesta vedetty asia. Että samanlaista käteisrahaa se on kuin paperirahakin. Niin, eli mä vielä yritän tämän nyt, että katsojille ja kuuntelijoille selvää. Eli kun keskuspankki laskee liikkeelle rahaa, käteistä rahaa, olkoon se sitten käteisen muodossa tai digitaalisessa muodossa, ihan se ja sama, mutta se olennainen ero on tässä ainoastaan, siis asiakkaan kannalta se, että nyt sen sijaan, että mulla on Nordeassa tili, niin mulla onkin tili siellä onko se Euroopan keskuspankissa sitten vai missä se, Suomen keskuspankissa, missä se on? Käytännössä tämä suunnitellaan sellaiseksi, että sen tilin avaamiseen tarvitaan pankki, eli menisi edelleenkin pankkiin tai johonkin maksulaitokseen, johonkin ehkä ladata jonkun mobiililompakon, jossa mä voin avata sen digierotilin. Eli EKP:llä ei tule olemaan asiakkaille konttoreita tai asiakaspalvelu, eikä Suomen Pankilla myöskään. Eli täytyy aina toimia jonkun tämmöisen maksupalveluyrityksen kautta, jossa voi avata sitä. Mutta niitä on sitten useampia paikkoja, missä tämmöisen digierotilin voi avata. Ja sitä voi käyttää sitten vaikka mobiilisovelluksella. Mutta onko se sitten ihan liikepankki, onko se niin kuin Nordeassa myös se paikka, minne mä menen avaamaan sitten vaan tilin, joka ei olekaan Nordeassa, vaan jossakin muualla? Nordea on yksi vaihtoehto, ja muutkin pankit ja muut maksupalveluyritykset on kaikki vaihtoehtoisia paikkoja, missä tämmöisen digierotilin voi avata. Niin. Mikä niiden kannustin on tämmöistä palvelua tarjota, jos sen ei itse siitä hyödy mitään? No, tähän on suunniteltu semmoinen palkkiorakenne, eli kun sitten näillä tilillä olevilla varoilla tehdään maksuja, eli kun sitten digieurolla maksetaan kaupan kassalla, niin siitä peritään palkkio samalla tavalla kuin korttiyhtiöt perii välityspalkkioita tällä hetkellä. Ja siitä palkkiosta osa kanavoituu sitten niille pankeille, jotka tarjoaa näitä digierotilejä. Niin, okei. Okay. Onko tämä Arno Ahosemi tyydyttävä ikään kuin kannustin pankeille lähteä mukaan tämmöiseen järjestelmään? Se on varmaan ihan tyydyttävä kannustin sitten, kun se asia on ratkaistu tyydyttävällä tavalla, mutta se iso kysymys on edelleen se, että voidaanko siitä tehdä edullisempi kuin Mastercardista ja Visasta. Jollakin tavalla ne kulut pitää kattaa. Se on kuitenkin miljardien hanke, se eurooppalaisen maksujärjestelmän niin kuin luominen. Ja se, että se logiikka tässä on ihan sama, että niin kun sä maksat Mastercardilla tai Visalla, niin eihän siinäkään kuluttaja näe sitä. Se on sama hinta, siinä hintalapussa lukee, mikä sä maksat siinä kassalla, mutta joku siivu menee kauppialta sinne yhtiölle. Ihan samantyyppinen logiikka on tässä. Kysymys on vaan siitä, että jääkö sitä pienemmäksi kuin näissä muissa. Niin. Mitä perusteita on olettaa? Onko tästä olemassa laskelmia muuten, että paljonko se sitten tulisi halvemmaksi loppujen lopuksi? Siitä on hyvin alustavia laskelmia, mutta nyt oikeastaan se seuraavat vuosi tai kaksi, mitä tässä projektissa nyt on menossa, niin on nimenomaan oikeastaan näiden laskelmien tekemistä niin kuin tarkemmin. Mutta tämä on niin kuin hyvin tyypillinen esimerkki, jossa tuodaan lisää kilpailua ja sitä kautta hinnat alenee. Tällä hetkellä se raha, mistä ikään kuin on jaettavaa, niin on tavallaan ne voitot, joita sitten korttiyhtiöt tällä hetkellä tuottaa. Miten varmaa se on, että tämä digiraha tässä muodossa, niin
tulee käyttöön? Missä vaiheessa se ikään kuin menee siellä poliittisessa päätöksenteossa ja muualla? Siinä on aika pitkä polku vielä edessä. Eli tällä hetkellä ollaan vielä, jos ajatellaan niin kuin EKP:n päässä, ollaan vielä semmoisessa suunnitteluvaiheessa, että piirretään ikään kuin suunnitelmia, mutta ei vielä niin kuin teknisesti esimerkiksi kehitetä yhtään mitään. Samaan aikaan sitten lainsäädäntöpuolella, eli tuolla tavalla niin kuin EU-päätöksenteon puolella, niin suunnitellaan lainsäädäntöä tätä varten ja on ikään kuin ne poliittiset askelet, mitä siinä täytyy ottaa. Siinä on aika monta päätöstä vielä molemmissa, ikään kuin molemmilla poluilla ennen kuin päätös syntyy, että tämmöinen tulee. Itse mä ajattelen tätä lähinnä niin, että tämä on tällä hetkellä tämmöinen projekti, jossa suunnitellaan tämmöistä palvelua tai tämmöistä järjestelmää, mutta ei ole mun mielestä millään tavalla näköpiirissä vielä, että tätä sitten otettaisiin varsinaisesti käyttöön. Onko jotain muita esimerkkejä tämmöistä tilanteesta, että on syntynyt monopoli tai duopoli ja julkinen toimija on tullut sinne ilman, että se on ikään kuin kilpailuviranomaisen millään tavalla tuomitsema asia? Että on ihan ok, kaikki lain mukaan toimii ok, mutta sitten julkinen toimija tulee mukaan tuodakseen lisää kilpailua. Tuo on hyvä kysymys. Kyllä enemmän julkisen toimijan rooli on siinä olla niin kuin kilpailuviranomaisena, niin kuin esimerkiksi EU:ssa EU-komissio on kilpailuviranomainen. Että kyllä se enemmän on tullut sit sillä tavalla, että ajatellaan isoja ohjelmistoyhtiöitä, Microsoftia ja muuta, joille on langitettu isoja sakkoja määrävän markkina-aseman väärinkäyttämisestä, niin sitä kautta sitä on tehty. Et toinen tiehän voisi olla se, että jos haluttaa tämmöistä duopolia lähteä niin kuin purkamaan, niin toinen asia olisi mahdollisuus myöskin sit katsoa kilpailuviranomaisen näkökulmasta tämä maksamisen markkinaa, että se on niin kuin yksi tapa. En ole hirveästi muista esimerkkejä siitä, että julkinen toimija lähtisi siihen, mutta keskuspankki on sillä tavalla vähän erilainen, että se kuitenkin tarjoaa, se luo sen valuutta ja sen valuuttajärjestelmän. Se on vähän erityyppinen ja vastaa rahapolitiikasta ja koroista, niin se on vähän erityyppinen julkinen toimija kuin sitten valtiot sinänsä. Mä ehkä korostaisin myös sitä, että rahoitusmarkkina- ja pankkisektori on niin kuin hyvin erityinen, että ihan suoraa vertailukohtaa ei löydy. Että se, miten rahatalous toimii, niin käytännössä se on keskuspankin ja liikepankkien tiiviissä yhteistyössä. Että ei niitä voi oikeastaan erottaa toisistaan. Ne niin kuin molemmat on siinä, molemmilla on niin kuin oleellinen rooli siinä, että miten meidän rahatalous toimii. Täytyy olla tosi varovainen, kun tekee tämmöisiä jotain vertailua, mutta tietysti tulee mieleen esimerkiksi yleisradioyhtiöt, niin ollaan nyt mediassa on tilanne, jossa meillä on kaupallisia toimijoita ja meillä on julkisia toimijoita, mutta silti niin täytyy olla tosi varovainen, kun tekee näitä vertailuja, että tämä rahoitussektori on hyvin erityinen ja se on vahvasti säännelty, sen täytyy olla vahvasti säännelty, koska siellä on isoja riskejä, se on tosi kriittinen palvelu kansalaisille, niin se malli tulee varmaan aina olemaan semmoinen, että siinä on niin julkinen toimija ja siinä on liikepankit yhteistyössä tekee sitten sitä työnjakoa sitten aika ajoin sitten niin arvioida, että miten sitä on parasta hienosäätää. Niin onhan terveyspalvelut tämmöinen myös esimerkiksi. Myös, joo, kyllä. Mä vielä Arno Ahosniemi kysyn tästä, kun en ihan ymmärrä, että miksei verorahaa tähän mene, että kun tämmöinen järjestelmä luodaan ja se on julkinen toimija, joka sen luo ja se jotakin maksaa, niin jokuhan sen maksaa. Kyllä. Ja mistä se sitten se raha? Se on EKP-raha. EKP:llä on lupa vaikka painaa rahaa, että siinä mielessä keskuspankin rahaa se on. Että se voi sitten ajatella myöskin niin, että miten paljon kansalliset keskuspankit ja euroalueella siihen sitten osallistuvat. Kyllähän Suomenkin pankki tulouttaa valtiolle tiettyjä rahoja tai näin. Siinä mielessä vaikuttaa meidän julkiseen talouteen. Mutta ennen kaikkea se on keskuspankin rahaa tässä, millä operoidaan. Eli keskuspankki voisi painaa itselleen, mutta eikö sitten toisaalta inflaation kautta sitten taas koidu kuitenkin kansalaisten maksettavaksi? Kyllä, kyllä. Just näin. Joo, okei. Okay. Minkälaisia riskejä tähän digirahan luomiseen liittyy? Että jos nyt kuvitellaan, että se tulee tämmöisenä näin ja sitten siellä mulla on se mahdollisuus ottaa Nordeasta rahat ulos ja siirtyä sinne tavallaan keskuspankkitililleni operoimaan. Sehän kuulostaa mun kannalta ihan hyvältä. Liittyykö siihen mitään riskejä? No me ollaan yritetty toimialalla niitä riskejä sille tuoda esiin, että just se olennainen asia, että kuinka paljon sitä rahaa pystyy sieltä nostamaan. Näitä pitäisi pystyä arvioimaan, että jos se on se 3 000, niin se on aika iso luku. Jos se olisi vaikka 500 euroa, niin silloin ne riskit on jo huomattavasti pienempiä. Se on selvää, että eihän kaikki eurooppalaiset kansalaiset yhtä aikaa sitä rahaa sieltä vedä. Mutta se, että semmoinen teoreettinen riski on kuitenkin olemassa, ja keskuspankin intressissähän ei myöskään ole luoda semmoista tilannetta, että tämmöinen riski olisi ylipäätään mahdollinen. Mutta näitä kaikkia asioita pitää vielä
laskea haarukoita, mutta se on se riski, joka siinä on. Ja sitten toinen on se, että se pankkien varahankintan hinta nousee. Ja sitten myöskin se, että kun kaikki euroalueen pankit ei ole samanlaisia, on paljon sellaisia pankkeja, vaikka säästöpankkeja, joiden liiketoimintamalli perustuu paljon siihen, että ihmiset tallettaa sinne rahaa, niin siellä, jos kaikki niiden asiakkaat vetäisi rahansa ulos, niin sille pankille se vaikutus voisi olla tosi dramaattinen. Sitten on sellaisia isoja pankkeja, joissa välttämättä sillä ei ole niin isoa merkitystä. Ja kyllähän mekin ollaan todettu siitä, finanssialääri on sanonut, että nämä meidän isoimmat jäsenet Suomessa, niin ei se siellä olisi välttämättä suuri ongelma, mutta euroalueella on monia maita, joissa on paljon sellaisia pankkeja, joiden varahankinnasta talletuksilla on suuri osuus, ja ne voisi olla jopa vähän liemessäkin tämän tyyppisessä tilanteessa. Niin, eli onko tässä riskinä toisaalta sellainen tilanne, että tämä lisää kilpailua siellä Mastercard ja siellä puolella, mutta vähentää kilpailua liikepankkipuolella siksi, että sinne ei pysty osallistumaan kovin niin heppoisin perustein tavallaan kuin tähän saakka? No, en mä ehkä näe, että oikeastaan niin kuin pankkien liiketoiminnassa hirveän paljon mikään muuttuisi. Ehkä ainoa on se, että pankeille tulee yksi tuote lisää niin kuin tuotevalikoimaa. Mutta ehkä nämä riskit, mitä Arno mainitsi, on niin kuin aika äärimmäisiä riskejä. Ja toki ne täytyy analysoida ja ottaa huomioon, ne on tosi tärkeitä. Mutta ne on sitten semmoisia niin kuin ääriskenaarioita, että siinä vaiheessa, jos kansalaisille tulee kova halu ottaa rahojaan pankista pois, niin silloin yleensä niin kuin siinä on joku muu syy taustalla, siinä on joku kriisi, joku peruste sille, miksi he haluaa tehdä niin, että normaalia aikoina ei kukaan halu tyhjentää tiliä, niin ei ole odotettavissa, että ihmiset sitä suurissa määrin myöskään tulisi tekemään. Ja itse ehkä nostaisin niin kuin riskeinä, mitä me siinä projektissa mietitään, tällä hetkellä hyvin paljon tämmöistä niin kuin esimerkiksi petoksiin liittyvät riskit, kyberturvallisuus, eli tämmöistä ihan niin kuin sanotaan operatiiviseen toimintaan liittyvät riskit, jotka aina kun rakennetaan tämmöisiä niin kuin digitaalisia järjestelmiä, ne on hyvin merkittäviä, ne on aika voimakkaassa kasvussa tällä hetkellä, ja niiden hanskaaminen on erittäin, erittäin haastavaa, ja se ehkä niin kuin tekee tästä projektista vielä, tai sanotaan näin, että se saattaa niin kuin tuoda vähän niin kuin lisää haasteita ja ehkä pitkittää tätä projektia, että saadaan varmistettua se, että se toimii niin kuin mahdollisimman turvallisesti. Tässä Aleksi on niin kuin musta asian ytimessä, koska nämä erilaiset huijaukset on viime aikoina lisääntynyt todella paljon, ja myös pankit on tehnyt hartiavoimia tässäkin viranomaisten kanssa yhteistyössä niin töitä näiden estämiseksi ja vähentämiseksi. Ja se on ihan yhtä lailla, että kun sä teet tämmöisen iso eurooppalaisen järjestelmän, niin mistä sä voit olla varma, että se digilompakko on just aito? Et kun sulla on esimerkiksi seteleissä kaikki hologrammeja ja muita hienoja leimoja, joista voi nähdä, että onko se väärinnetty vai ei, mutta tässä vaikka minkälaisen huijauksen mahdollisuus myös avautuu. Mutta uskoisin, että nämä pystytään kyllä sitten teknisesti ratkaisemaan. Mä vielä selventäisin käsitteitä sen verran, että kun puhutaan käteisestä rahasta, että kun keskuspankki niin sanotusti painaa käteistä rahaa, niin onko se, eihän se ihan oikeasti ole käteistä rahaa, vaikka se on vain numeroita jossain tietokoneen ruudulla? Että mikä se käteisen ja digirahan ero loppujen lopuksi on? Kyllä, meillä on ihan seteleitä. Ihan. Painetaan ihan seteleitä. Joo, että me Suomessa nyt ei niin kuin päivittäin kaikki enää käytä niitä niin hirveän usein, ainakaan niin kuin suurissa kaupungeissa, mutta siis toki niin kuin seteleitä on paljon liikkeessä. Että jos miettii vielä tätä talletuspaon riskiä, niin itse asiassa niin kuin jos katsoo 15-20 vuotta, niin se kierrossa olevien ihan fyysisten setelien ja kolikoiden määrä, sehän on kasvanut niin kuin moninkertaisesti siitä, mitä se oli vaikka parikymmentä vuotta sitten. Eikä siitäkään ole syntynyt mitään talletuspakoa tai että pankkien liiketoiminta on siitä erityisemmin vaarantunut. Eli kyllä sitä käteistä, ja tosiaan Suomessa ei niinkään paljon, mutta sitten Keski-Euroopassa, niin käteen on edelleen käytetyin maksuväline kaupan kassalla. Niin. Eli nyt kun keskuspankki painaa tätä fiat-rahaa, niin sekö siis ei ole numeroita ruudulla, vaan se on ihan oikeaa rahakoneesta ulos tulevaa seteliä ja kolikkoa, vai? Eli keskuspankki tekee molempia, eli keskuspankillahan on tilit liikepankille. Liikepankilla on siis talletukset keskuspankissa. Ja ne on talletustilejä, eli ne on ikään kuin numeroita kuvaruudulla. Mutta sitten aina kun kansalainen nostaa omalta tililtään automaattista rahaa pois, niin sehän on sitten ihan setelien muodossa. Ne molemmat on keskuspankkirahaa. Ja silloin se lähtee sieltä pankin tililtä ja on sen asiakkaan lompakossa, ja silloin keskuspankki lupaa sitä seteliä vastaan antaa sen arvosta rahaa, niin se on keskuspankin taseessa silloin se raha. Joo. Tämä on vähän monimutkaista selittää. Joo, kyllä. Mutta sitten tässä on tärkeä ulottuvuus myös se, että vaikka käteisen käyttö on edelleenkin yleistä,
niin sitä on pyritty vähentämään. Niin kuin esimerkiksi Pohjoismaissa, Suomessa, niin kuin me nähdään, niin hirveän vähän on käteistä käytössä. Mm. Ja se luo turvallisuutta, niitä rahoja ei pysty varastamaan, kun se ei ole käteisessä muodossa. Yhtä lailla niin käteisen käsitteleminen on kallista. Kun kaupan kassa lasketaan ja se talletetaan pankkiin, niin sitä aiheutuu kustannuksia. Kaikki tämmöiset kustannukset on saatu veksi. Siinä mielessä on jännä nyt, että nyt lähdetään vähän toiseen suuntaan, että just käteisen käytöstä on päästy eroon, niin nyt sitä käteistä sitten tulisi sitten uudestaan digitaalisessa muodossa. Mm. Ja tässä se ongelma on nimenomaan se, että kun on päästy siitä käteisestä tavallaan eroon ja on siirrytty sähköisiin välineisiin, ongelma on se, että ne sähköiset välineet ei ole meidän omissa käsissä. Eli tämä on se poliittinen ongelma siinä, mitä ei ehkä aikanaan tultu ajatelleeksi. Tämä niin kuin kehitys sinänsä, tämä digitalisaatio on ollut oikein hienoa, se on alentanut kustannuksia, helpottanut niin kuin palveluita kansalaisille, mutta sitten siinä ikään kuin vahingossa on tapahtunut niin, että se on samalla siirtynyt tuolla semmoisten yritysten käsi, joita meidän on vaikea hallita ja meidän on vaikea säännellä, koska ne on Euroopan ulkopuolisia yrityksiä. Me ollaan liian riippuvaisia Euroopan ulkopuolisesta teknologiasta ja Euroopan ulkopuolisesta yrityksestä tällä hetkellä. Niin. Kyllä. Onko tässä siis, nyt pikkusen itse sekasin tässä, eli mä kuvittelin tämän johtavan siihen suuntaan, että käteinen vähenee. Mutta nyt Arno, sä sanoit, että itse asiassa se johtaakin siihen suuntaan, että käteinen lisääntyy. Mehän ei voida tietää, miten kuluttajat käyttäytyy, että ottaako ne sen rahan digitaalisen euroa omaksi. Mutta jos ne ottaa oikein olan takaa ja laittavat sinne täydet talletukset, niin silloin se lisääntyy. Silloin se lisääntyy siellä keskuspankin taseessa, niin keskuspankitilillä. Siis on siis myöskin sekin ulottuvuus, jostakin se raha pitää tulla, että ihmisten pitää ensin tienata se palkkarahoina, että eihän kellekään tyhjässä sitä tule, mutta niin. Se, että jos aikaisemmin on ollut setelirahaa keskuspankkirahana ja sitten on näitä digitaalisia maksuvälineitä, joita äsken puhuttiin, niin nyt jos tulee uusi keskuspankin digitaalinen maksuväline, josta siirtyy näistä nykyisistä digitaalisista maksuvälineistä rahaa sinne, niin silloin sen käteisen määrä lisääntyy. No okei. Okay. Joo. Ehkä itse ajattelen sen vielä niin, että meidän ei kannata katsoa niitä talletuksia, mitä tänä päivänä on olemassa, vaan miettiä sitä kasvua, mitä tapahtuu niin kuin tästä päivästä, sanotaan 10-20 vuotta eteenpäin, ja miten se niin kuin kasvu jakautuu sitten eri maksuvälineiden välille. Eli me talous kasvaa, niin myöskin niin kuin talletusten määrä kasvaa ja rahan määrä kasvaa. Ja nyt se rahan määrä, mikä kasvaa niin kuin tästä päivästä tulevaisuuteen, miten se jakautuu, niin osa siitä tulee ehkä olemaan digieuroja. Niin siinä mielessä se ei ole niin kuin pois tämän hetken talletuksista. Se on enemmänkin se, että miten se kasvu jakautuu, että onko se sitten niin kuin osa on seteleissä, osa on digieuroissa, osa on talletuksissa, niin mikä se jako siinä on, niin se on ehkä se mielenkiintoisen kysymys. Onko kuviteltavissa sellainen lopputulema, että käteinen katoaa kokonaan? Sitähän tässä varmaan, aiksi pystyt kertomaan keskuspankin intressejä enemmän, mutta olettaisiin ainakin itse niin, että on paljon nuoria, vaikka jotka ikinä nähnytkään sitä. Nyt tämä on sitten yksi mahdollisuus, jolla saadaan myös heidät hyvin sen käteisen rahan pariin tässä digitaalisessa muodossa. Eli käteinen voi ihan hyvin kadota täysin. Niin se paperit niin, ja kolikot tämmöiset. Niin. Mutta sitten meillä on kuitenkin se niin sanottu käteinen. Kyllä, juuri näin. Sitaatessa käteinen. Joo. Ja mä en pitäisi kauhean toivottavana sitä, että myöskään se ihan paperinen, että se ei ole oikeasti paperia, mutta sanotaan niin kuin fyysinen käteinen katoaisi kokonaan. Että sillä on semmoisia piirteitä, semmoisia ominaisuuksia, mitä me ei mun mielestä voida ikinä millään digitaalisella välineellä korvata. Mitä ne on? Se on hirveän intuitiivinen, se on älyttömän helppo käyttää. Eli sanotaan, vaikka me nyt niin kuin päivittäin käytetä sitä, niin jos oikeasti tulisi joku kriisitilanne, niin kyllä ihmiset olisi tosi helppo, tosi nopeasti omaksua ja oppia se uudestaan. Toki sen käsittely on kallista, että se vaatii sen, että on varastoja ja on logistiikkaa ja niin edespäin. Mutta silloin se on niin kuin tietyllä tapaa niin kuin perusvarma. Ja sen takia on ehkä parempi, että sitä on silti aina vielä olemassa. Vaikka tulisi digieuro, niin mahdollisesti sitten olisi niin kuin näitä molempia. Ja meillä ehkä keskuspankissa on tällä hetkellä vielä niin kuin tosi paljon pohdittavaa siinä, että miten me itse halutaan, niin kuin, mikä meidän oma näkemys on niin kuin näiden kahden välillä, että halutaanko me molemmat, halutaanko me vaan toinen, vai että se ei ole niin kuin ihan loppuun asti vielä mietitty. Sitten kun me katsotaan että meidän haavoittuvaa maailmaa, niin se on hauska haavekuva, että sitten kun pankkijärjestelmät ei toimi, niin maksetaan käteisellä, mutta totuus taitaa valitettavasti olla se, että kun menet kauppaan ja sitten järjestelmät on alhaalla, niin käteistäkään ei voida ottaa vastaan, koska ne kassajärjestelmät ja muut digijärjestelmät ei toimi siellä. Että tämä on niin kuin
yksi ulottuvuus tässä myös. Että tämä digitaalisuus on sinänsä tekee niin kuin maailmasta haavoittuvamman tässä suhteessa. Mä tiedän, että ainakin osa yleisöstä liittää tähän digieuroon tällaisia yksityisyyden suojaan liittyviä kysymyksiä. Minkälaisia yksityisyyden suojaongelmia siihen liittyy? Mä en ihan tarkkaan tiedä, miksi ihmiset on niin huolissaan siitä, mutta ehkä se on se, että jos ajattelee fyysistä käteistä, niin siinä on ihan äärimmäisen korkea yksityisyyden suoja. Eli jos mä maksan käteisellä, teen jonkun ostoksen, niin kukaan ei niin kuin saa tietää siitä. Siitä ei jää mitään muistijälkeä mihinkään. Että se on niin kuin, siinä mielessä erittäin korkea yksityisyyden suoja. Aina kun siirrytään digitaalisiin välineisiin, niin joudutaan tekemään kompromissi tästä yksityisyyden suojasta. Että se ei ole koskaan niin korkea kuin fyysisellä käteisellä. Ehkä tämä on se huolenaihe siinä. Mutta mä sanoisin silti, että digieuro on silti, siinä on niin kuin digitaalisessakin muodossa erittäin korkea yksityisyyden suoja verrattuna muihin digitaalisiin maksutapoihin. Että siinä mielessä mä en ole niin kuin kovin huolissani siitä yksityisyyden suojasta. Mm. Niin, tätä mä oon itsekin itse asiassa miettinyt, että eikö se yksityisyyden suoja ole jo menetetty, kun mä menen tuonne kauppaan ja tuolla näillä vehkeillä nimenomaan. Ja tuollahan ajattelen vielä se, että miten paljon nämä ulkomaiset korttiyhtiöt sun muut saa tietoa asiakkaiden käyttäytymisestä ja näin poispäin. Otetaanpa tähän väliin pieni paussi. Tajusin nimittäin nauhoituksen jälkeen, että koska digieuro on EU:n ajama hanke ja sitä operoisi Euroopan keskuspankki, ihmisiä saattaa huolestuttaa, että viranomaisilla olisi tietyllä tavalla vapaa pääsy heidän yksityisiin tietoihinsa, joita digieuron käyttämisen myötä kerätään. Toisin kuin on silloin, kun nämä tiedot ovat yksityisellä yhtiöllä, kuten Mastercardilla tai Visalla. Sen takia mä otin vielä uudelleen nauhoituksen jälkeen siis puhelun Suomen Pankin Aleksi Grymille kysyäkseni tätä, ja tässä tulee hänen vastauksensa. Ymmärrän, että toi saattaa olla se, mikä mielikuva ehkä syntyy, mutta tuossa on pari tärkeää pointtia. Yksi on se, että tämä maksujärjestelmä, jota EKP operoi, eli tämä digieurojärjestelmä, niin se ei itsessään sisällä mitään henkilötietoja. Eli vaikka siinä käsitellään maksutapahtumia ja tilitietoja, niin niitä ei pysty yhdistämään mihinkään henkilöihin. Et henkilötiedot käsitellään ainoastaan niissä pankeissa tai niissä maksulaitoksissa, joissa tämmöinen digieurotili avataan. Eli ne tiedot ei koskaan siirry viranomaisille, ne henkilöitä koskevat tiedot. Et se on niin ensimmäinen pointti. Ja sitten toinen pointti on oikeastaan se, että vaikka sitten viranomainen käsittelee tietoja, niin ihan samat säännöt ja lait koskien tietosuojaa, ne pätee myöskin sitten viranomaisiin. Eli kyllä ne tiedot on yhtä lailla suojassa, oli ne sitten viranomaisten hallussa tai yritysten hallussa. Että sama lainsäädäntö koskee molempia. Näin vastasi siis Aleksi Grym jälkikäteen. Ja sitten palataan takaisin studioon. Nyt jos mä ymmärrän oikein, niin tässä siis kun tämä, tai sanotaan nyt hyvin todennäköisesti, kun se digieuro jossain vaiheessa tulee, niin mikäli tätä talletuspakoa pankeista ei tapahdu, mikään ei käytännössä silloin muutu. Muuta kuin se, että mulla on nyt se mahdollisuus sitten siirtää ne omat talletukseni sieltä sinne keskuspankkipuolelle, mutta jos mä en sitä koskaan tee tai kun kovin moni ei tee, niin mitään ei juuri tapahdu sitten. Jos se hoidetaan hallitusti, siitä tulee ihan hyvä systeemi. Kun se video, minkä sä äsken näytit, se ei juuri tuo lisäarvoa tähän nykyiselle kuluttajalle, ellei niitä kustannuksia saada painettua alas, se on vielä auki. Ja sitten on tietysti tosi tärkeää se, että jotta siitä tulisi järkevä maksuväline, niin aika monen ihmisen pitäisi ottaa se käyttöön. Et jos siitä tulee joku marginaalijuttu, niin sitten se on yksi kuriositeetti. Kun ranskalaiset yritti tehdä omaa internettiä silloin 80-luvulla, niin kyllä se sitten lopulta niin kuin jäi tuonne historian unholaan. Et siinä on tämä yksi mielenkiintoinen kysymys tässä on se, että mikä keskuspankki maailmassa on toistaiseksi luonut tämmöisen systeemin ja missä se toimii. Minusta olisi, niin kuin, sekin olisi ihan hauska, että joku tekisi sen ensin ja sen jälkeen EKP tulisi ehkä peräs katsoisi ne virheet, mitä se joku aikaisemmin on tehnyt, niitä samoja toistettaisiin. Se on niin kuin yksi ulottuvuus tässä. Mutta kyllä siinä ihan onnistumisen mahdollisuudet on. Että ei se ole loppuksi jo rakettitiedettä, että on käteistä fyysisesti ja käteistä digitaalisesti. Niin se, mikä muuttuu, tai mikä muuttuisi, on se, että tulee lisävaihtoehtoja ja tulee lisää kilpailua siihen, ihan siihen vähittäismaksamiseen. Tulee yksi maksutapa lisää, ja sä oot siinä ihan oikeassa, että
se maksutapa olisi samanlainen kuin jo ne nyt käytössä olevat maksutavat, mutta sinne tulee yksi vaihtoehto lisää. Eli tuo on vähän sama kuin ajattelee, että jos meidän vaikka meidän ihan niin kuin vähittäiskauppa tällä hetkellä voisi olla ehkä yksi kauppaketju lisää. Muuttuisiko mikään? Ihmiset ehkä ajattelisivat, että meillä on jo ruokakauppoja. Mitä jos sinne tulee yksi lisää, niin muuttuuko mikään? No, meillä on jo ne ruokakaupat, mutta sinne tulee vaihtoehtoja ja kilpailun kautta toivon mukaan hintataso laskee. Mm. Niin kyllä tässäkin niin kuin ajatuksena on se, että kun saadaan sitä kilpailua sinne lisää, niin kustannustaso laskee. Joo. Mä otan vielä tähän rautalankaversioon, että jos minä olisin kenkäkauppias ja nyt mä haluan, että kun asiakas astuu mun kauppaan sisään, hänellä on mahdollisuus maksaa tällä puhelimella. Tällä hetkellä tilanne on se, että mun täytyy ostaa se palvelu joko Mastercardilta tai Visalta, eikö niin, jommalta kummalta näistä. Ja sitten tämän digieuron tullessa mä voin siellä kauppiaana päättää, että okei, mä otan tähän vielä kolmannen vaihtoehdon, joka onkin tämä digieuro. Ja nyt kun asiakas astelee sinne sisään, niin hän lopulta päättää, millä hän näistä kolmesta sitten sen maksun tekee. Ja tämä uhka siitä, että hän siirtyykin käyttämään tätä digieuroa, saa Visan ja Mastercardin pudottamaan kustannuksia tälle kauppiaalle. Kyllä. Joo. Tämä on se logiikka. Juuri näin se logiikka pitäisi toimia. Joo. Ja sitten on kysymys siitä, että pystyykö pankit ja keskuspankki tekemään siitä digitaalisesta eurosta niin tehokkaan, että se on oikeasti kannattavaa. Ja pystyy niitä kustannuksia alentamaan, että se homma toimii. Niin. Koska semmoista järjestelmää, joka olisi kalliimpi kuin nämä kaupalliset, niin semmoista ei kannata tehdä. Ja haaskata siihen sekä keskuspankin että sitten pankkien rahaa. Kyllä. Kuka sitä loppujen lopuksi pyörittää sitä järjestelmää? Siellä, onko se Euroopan keskuspankki vai mikä taho? Joo, kyllä. Joo. Selvä. Siinä liikepankit ja maksujärjestelmät on niin kuin myös päällä, että yhteistyössä sitä tehdään. Tämmöinen vähittäismaksujärjestelmä on loppujen lopuksi tosi monimutkainen, tosi suuri kokonaisuus, tosiaan niin kuin, ei ehkä ihan miljardiluokaa, mutta sanotaan, että puhutaan kuitenkin sadoista miljoonista varmaan, mikä tämä niin kuin vaatii erilaisia investointeja eri tahojen toimesta, niin siinä on monia rooleja monilla toimijoilla. Siellä pankeilla on tietty rooli, kauppiailla on tietty rooli, ja sitten hehän käyttää myöskin palveluntarjoajia, ja sitten niin kuin, miten maksuja otetaan vastaan, miten niitä käsitellään kassoissa ja niin edespäin, ja mitä raha liikkuu, niin joo, moni toimii mukana. Joo, se on todella monimutkainen, siis ymmärtää tavalliselle ihmiselle jo pelkästään tämä keskuspankkiraha ja liikepankkien erot ja kaikki tämä näin. Mä vielä tähän yksityisyyden suojaan siis sen verran palaan, että jos meillä on käteinen raha, joka on kaikkein yksityisin mahdollinen, ja sitten meillä on toisessa ääripäässä tämä nyt toimiva tämä raha, eli millä mä menen Visan tai Mastercardin kautta tuolla huiskimaan, niin siihen väliin tulee tämä digieuro. Jos mä haluan nostaa yksityisyyden suojaa, niin silloinhan mä siirryn Visasta digieuroon, eikö niin? Kyllä, joo. Ja jos vielä enemmän, niin menisin vaan käteisellä käymään. Joo. Asia kunnossa. Nyt mä luulen ymmärtäväni vähän paremmin, mistä tässä on kysymys. Toivottavasti, ja EU-vaalit lähestyy, ja uskon, että tästä tulee kyllä ihan keskustelun aihe sielläkin, että kun seuraa Brysselin uutisia tältäkin viikolta, niin kyllä EU-parlamentti tulee ottamaan myös varmasti profiloitumaan tässä, että se on niin sanottu, että ne on siellä, että parlamentti antaisi keskuspankille ihan niin kuin täyden mandaatin tätä edistää, poliittista ohjausta varmaan tulee tässä jossain vaiheessa vielä nähdä, ja eri jäsenmaissa on ihan eri tilanne, että semmoisissa maissahan se on hyvä, jossa on paljon käteistä setelirahaa käytössä, niin tämä todennäköisesti vähentäisi sitä ja vähentäisi kustannuksia ja lisäisi turvallisuutta. Niin, mutta Suomessa on toinen tilanne. Onko Suomi jopa maailman ykkönen tai ainakin Euroopan ykkönen näissä tämän rahan käytössä? No euroalueella joo. Euroalueella ykkönen varmasti ja ihan maailman kärjessä kyllä noissa niin mobiilimaksamisen ja mobiilipankkipalveluita ja kaikissa digitaalisissa palveluissa oikeastaan. Kyllä, ja sitten kun katsotaan Pohjoismaita, niin erittäin korkealla myös, ellei vielä suomen kielellä. Tosin ne ei ole euroalueen maita, mutta milloin olette viimeksi nähneet kruunun seteleitä tai kolikoita Tukholmassa, niin minä ainakaan yli 10 vuoteen. Niin. Joo. Ja tämä liittyy oikeastaan, niin palaisin tähän EU-kysymykseen, tämä on, niin kuin, tämä on osa myöskin semmoista todella suurta poliittista keskustelua, mikä liittyy strategiseen autonomiaan. Eli tämä on just se, että Euroopassa ollaan niin kuin ehkä liian riippuvaisia tietyissä asioissa Euroopan ulkopuolisista toimijoista. Oli sitten kyse pilvipalveluista tai mikrosirujen valmistuksista, ne kaikki niin kuin liittyy tähän strategiseen autonomiaan. Ja tämä on osa sitä keskustelua myöskin poliittisella tasolla, niin sen takia tämä on iso poliittinen kysymys. Niin,
tämä venäläinen energia, joka oli juuri näin. Joo, vielä kysyn yhden kysymyksen Arno Ahosemi sulta, koska tämä ei liity suoraan enää tähän, mutta mä oon ihmetellyt tätä, että kun on esimerkiksi Mobile Pay, sehän on kuluttajalle täysin maksuton. Mm. Niin millä tavalla se jotakin on maksanut sen kehittäminen ja kaikki sitten syntyy kustannuksia, niin miksi se tarjotaan maksuttomasti kuluttajalle? Se on tapa toimia tässä markkinalla, että käteisestä ei me maksua, vaikka sen käsittely maksaa. Mobile Payllä voi maksaa maksutta ja yhtä lailla sä voit maksaa maksutta näillä luottokorteilla. Mutta kauppias sitten maksaa sen siivot. Kyllä se joku sen infran sitten maksaa, ja tämä menee niin kuin pankkien kustannuksista. Kyllä, se on piilotettu tuonnekin muualle sitten se maksu pankkien, mutta lopultahan sen kuitenkin maksaa kuluttajat. Eikö kaiken maksaa lopulta kuluttajat? Lopuksi artisti maksaa lopulta, kyllä. Näin se menee. Kyllä. Hei, kiitoksia tästä vierailusta kummallekin teille. Kiitoksia. Kiitos.